Lähdetään liikkeelle, Ari, sinusta. Sinä olit kolmas kilpailija, joka raivasi tiensä finaaliin. Katsotaan pieni pätkä siitä sinun esityksestäsi. It's 9 o'clock on a Saturday. The regular crowd shovels in. There's an old man sitting next to me, making love to his Sonic engine. You say, son, can you play? Siis Billy Joelin Piano Man. Sitä vähän tuomaristo kritisoi kappalevalintaa, sanoi, että se oli vähän tuntematon. Mistä tämän bongasit, tämän kappaleen? Se on aika pitkä tarina. Mä bongasin sen ekan kerran tuolla Taimaassa, kun oltiin tsunami hyväntekeväisyys systeemeissä lauleskelemassa, niin yksi toinen laulaja siellä niin lauloi sen jossain PR-tilaisuudessa. Silloin kuulin ekaa kertaa ja sitten toinen kaveri rupesi taas työpaikalla lauleskelemaan sitä myöhemmin, niin mä muistin sen sitten uudestaan ja sitten mä rupesin itsekin lauleskelemaan. Se on kuitenkin aika tommonen hempeä kappale, kun sun suusta on tullut myös lause, että hevillä ei hävitä. Mm. Eli skaala on aika laaja. Joo, kaikkea monipuolisuus, hevistä, kunnia, ne, siinä mitään. Finaalia silmällä pitäen, kumpi voisi olla lähempänä? Kyllä siis varmasti heviä tullaan kuulemaan, jos se vaan millään tapaa onnistuu ja varmaan heviä ihan laidasta laitaa. Niin, teemoittain joskus, miten se nyt tänä vuonna sitten menee. Niinpä. Johanna, sinä olit sitten neljäs kilpailija uunista ulos niin sanoaksemme, eli neljäntenä matkasit kohti finaalia. Tässä seuraavassa olisi tarjolla vähän sun laulantaa. Your presence still lingers here, and it won't leave me alone. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. When you cried, I... Se oli Johanna Evanescensin My Immortal, ja ton kappalevalinnan takaa löytyy aika henkilökohtainen tarina. Joo, että alun perin nyt ei ollut tarkoituskaan tuoda sitä esille, mutta tuli sitten juteltua kilpailijakoordinaattorin kanssa. Ja se sitten jutskaili mun kanssa jossain vaiheessa kameroiden takana ja sanoi, että tuossa olisi ihan kiva tarina, että jos viittisit kertoa, mistä se niinku lähtee. Ja tämä tarina oli? Joo, mun ystävä tuossa menehtyi viime alkutalvesta. Eli se oli varmaan koskettava paikka myös laulaa sitä tarinaa? Kyllä se vähän niin kuin tuntui siltä, että vettä rupeaa niin kuin lyömään linssi jossain vaiheessa. Luin, että te olette ystävystynyt tämän kilpailun tiimellyksessä. Että sekin on mahdollista, vaikka tehän olette keskenään ne kilpailette kuitenkin siitä samasta voitosta. Niin, no kilpaillaan ja kilpaillaan. Se on eri asia. Kyllä kaikki varmaan kilpailee ihan itseään vastaan ja näin poispäin. Mä uskon, että meillä mitään... kenenkäkään mitään tällaista oikeasti kilpailua on periaatteessa. Ja Johannakaan me ollaan tunnettu aikaisemminkin. Ennen semifinaalia teillä oli vähän niin kuin jonkin sortin diilikin. Sinä olit sitä mieltä, että jos Ari pääsee jatkoon, niin kyllä pääset sinäkin. Joo, kun on sellainen unenkin vielä, että me muutettiin Arin kanssa kimppaan. Me olin, että mitä? Että mistä tämä juttu nyt lähtee, että ei tämä voi olla todellista. Miksi me näen tollaisia unia, että me muutetaan Arinkaan kimppaa? Sä hervo! Sitä, että on aamulla äitys, että se on kakka. Niin.
Mutta jos ajatellaan nyt tätä, että tämä julkisuus on kyllä lyönyt varmasti aika lailla lekalla päähän teitä molempia, että sitähän tulee ovista ja ikkunoista, niin huomaatte sitten, että te olisitte muuttunut jotenkin? Omasta mielestä on ainakin pikkasen varauksellisempi, jos liikkuu tuolla yleisillä paikoilla. Että ei tule. Nykyään voi enää sekoilla silleen, olla hölmö, mitä normaalisti on. Tai hölmö. Mutta ettei ihan kaikkea päästele suustaan, mitä niinku normaalisti saattaisi päästelläkin. Oletteko miettinyt jo sitä, että miten tätä uutta julkisuutta voisi ehkä käyttää hyvällä tavalla hyödyksi? Onko jotakin sellaisia asioita, minkä puolesta te haluaisitte puhua julkisuudessa? Kyllähän sellaisia asioita on ja varmasti tuleekin olemaan. Ja kyllä tietysti pitää yrittää sitä käyttää nimenomaan hyviin tarkoituksiin. Totta kai täytyy yrittää käyttää. Eilen oli alustavasti pientä keskustelua eräänlaisesta hyväntekeväisyysjutusta, mikä on tosiaankin ihan lapsen askelista tai tällä hetkellä, ettei mikään ei ole vielä varmaa, mutta on se kiva suunnitella, että sehän on sitten puoliksi tehty. Tänä aamuna Anna ja Kristian tulee vielä tänne studioon vieraaksi ja sitten torstaina tuomarit valitsee sen 7. finalistin. Olisiko teillä henkilökohtaisia toiveita sen suhteen, että kuka hän olisi? Paras tulee meidän kanssa kämpille. Että. Ja eiköhän kaikilla ole omat henkilökohtaiset toiveensa, mutta se sitten taas ei ole asia, mikä on meidän päätettävissä ja mitä niinku meidän periaatteessa kannattaa lähteä spekuloimaan. Ennätittekö tämän kaiken tohinan keskellä seurata yhtään Euroviisufinaalia lauantaina? Ei. Ei mäkään en kerennyt. Mä olin itse asiassa työhommissa tuolla. Niin. Ei kerennyt, mutta tuli kyllä saman tien. Itse asiassa yksi kaveri puhui puhelimessa silleen, että saatiin ihan saman tien, kun se ilmoitettiin, että kuka pääsi finaaliin. Niin saatiin ihan täysin samaa aikaa, saatiin tieto kyllä. Siis aidousvoittaja Hanna Pakarinen siellä keräsi potin kotiin tähän kauniiksi lopuksi. Voisitteko nähdä itsenne joskus Euroviisun lavalla? No, koskaan ei voi sanoa ei koskaan. Niin, voisi sitten mennä lordiksi lordin paikalle. Mä oon ainakin yhtä ruma, jos ei mitään muuta. Meinais tarvitsisi mitään maskia siihen. Niin, en minäkään. Hei, kiitoksia Johanna, kiitoksia Ari. Kiitos. Ja onnea finaaliin. Me jatketaan aidosaiheella siis vielä tänään myöhemmin, kun Anna ja Kristian saapuu studioon, mutta seuraavaksi olisi tarjolla ruokaa. Aidos-finalisteja Kristian Mörman ja Anna Abreu on vieraanamme. Kristian Mörman ja Anna Abreu, tervetuloa. Kiitos. Kiitoksia. Molemmat olette vuorollanne koristaneet iltapäivälehtiä. Kristian jyräsi finaalissa, lukee Ilta-Sanomissa lauantaina, ja sitten taskuraketti suhatti voittoon eilen illalla. Näin kertoo iltapäivälehdet. Ihastellaan ja kuulostellaan vähän, Kristian, sitä sinun laulantaasi. Tehdään näin. I'm the entertainer, and I know just where I stand. Another serenader, and another long-haired man. Today I am your champion. I may have won your hearts, but I know the game is forget my name, and I won't be here in another year if I don't stay on the chart. I'm the entertainer, and I have to pay my price. 2% annetuista äänistä tuli Kristian sinulle, ja sinä vähän ennakoit finaalia sanomalla, että Sibeliuksesta Sonata Arktikaan kaikki lähtee. Joo, kyllä monipuolisuus on valttia tällä alalla, että mikäli on tarkoitus saada elämänmittainen ura musiikkipiireissä, niin silloin pitää myös olla sitä uskallusta heittäytyä erilaisiin tyyleihin. Oletko vähän ton Arin koulukuntaa, että hevillä ei hävitä kuitenkin? Ari on ollut oikein hyvä oppilas, että eiköhän siitäkin saada mies koulittua. Hyvältä näyttää toistaiseksi. Anna, sinä olit kuudentena sitten vuorossa finaaliin selviytyjänä. Katsotaan ja kuunnellaan sinun suoritustasi. I wanted you to know
much left to learn and no one left to find. I wanna hold you high and seal your pain, 'cause I'm broken when I'm lonesome and I don't. 80% annetuista äänistä, ja niin se taskuraketti suhahti sitten voittoon. Mitä mieltä sinä olet, Anna, siitä ryhmästä, mikä nyt on kasassa? Upeita lauleja kaikki, tosi erilaisia kaikki, että niinku persoonia on monenlaisia tässä ryhmässä, että upea ryhmä. Kysyisin vähän, Kristian, sinun ja Annan sukunimistä. Mörman on sinun sukunimisi, se kirjoitetaan Meurman ja sinä olet Abreu, mutta se onkin lyhennys vielä jostain. Joo, siis mun oikea sukunimi on... mun koko nimi on Anna Eira Margarita Mourão de Melo Abreu, ja Mourão de Melo Abreu on mun nimi. Mutta päätin lyhentää sitä vähän, että käytetään enemmän Anna Abreu. Se on portugalilaiselta kalskahtaa. Joo, portugalilainen. Entä Mörman? No Mörmanhan on vanha suomalainen kulttuurisuku, ja 1600-luvulla niin tuolta Saksan maalta on meikäläisen esi-isä muuttanut Suomeen, eli Viipuriin. Ja sitä kautta sitten ollaan levittäytynyt tänne Pohjolaan päin, mutta aika usein mut kysytään sitä, että onko tämä ja tämä Mörman sulle suku. Kyllä me ollaan kaikki suku keskenämme, jollain tavalla ainakin. Onko julkisuus kohdellut teitä tähän mennessä hyvin? Niin, sano sä ensin, no. Daamana first. Niin kyllä ihan suhtkoht hyvin, että vähän on vääristelty jotain sanoja, mutta siis ihan suhtkoht hyvin, ei ole tullut mitään kauheita ihan liiallisia väärinkäsityksiä, että ihan ok. No sehän on fakta on se, että julkisuus on, se on työkalu meille, jotka tämmöistä duunia tehdään. Että aina siellä välillä yritetään vääntää ja kääntää asioita sellaiseen muotoon, joka ei välttämättä ole juuri se viesti, minkä haluaa antaa eteenpäin, mutta pääosin niin on ollut ihan asiallista journalismia tähän asti. Sellaisiin otsikoihin, jotka myy, niin se on varmaan se, mitä vääristellään eniten niitä sanoja. Eli te olette aika hyvin sisäistänyt tuon pelin hengen, eli te tarvitsette julkisuutta kuitenkin. Onhan se nyt ihan itsestään selvää, että julkista duunia kun teet, niin pakkohan sitä on kestää. Ja mä sanoisin näin, että se, joka leikkiin ryhtyy, se leikin kestäköön. Että ei tähän skavaan kannata lähteä niin kuin silleen tutkailemaan ja pelleilemään, vaan joko lähdetään täysillä tai sitten voi yhtä hyvin jäädä himaan makaan. Ei sanat suusta, eli joo, ihan näin. Seitsemäs finalisti selviää torstaina. Tuomaristo valitsee sen. Onko teillä jotakuta suosikkia mielessä, kenet haluaisitte nähdä? Mulla olisi ainakin toi Ruslanas. Eli siis Ruslanas on tosi lahjakas laulaja ja todella valloittava persona. Mun mielestä Ruslanas tai Nisse. Nisse on sen takia, kun se on niin hyvä kaari, se on myös hyvä laulamaan. Että Nisse on kans ihana persoonakin. No mä en lähde kommentoimaan itse. Totta kai mulla on tiettyjä semmoisia ennakkosuosikkeja, mutta ei nyt nosteta ketään ylitse muiden. Mä luotan siihen, että tuomarit tekee hyvän, järkevän päätöksen, ja odotan innolla sitten, kun saadaan tieto siitä, että kuka meidän kämppikseksi tulee. Tähän loppuun vielä. Mikä olisi semmoinen unelmakappale, minkä te haluaisitte laulaa tuolla finaalissa? No mä lähden tässä samalla linjalla kuin alkukarsinnoissa, eli Alicia Keysillä olisi kiva, niin kuin Woman's Worth on semmoinen biisi, mikä... Se on muuten hieno biisi. Se on upea biisi, ja se sopii myös mun äänelle, ja jotenkin on niin sisäistänyt sen biisi itselleen. Entä Kristian? No, mä en voi muuta kuin todeta niin kuin Freddie Mercury aikoinaan teki, että I want it all. Kiitoksia teille, että ennätitte kaiken härdellin keskellä tänne meille vieraaksi, ja onnea finaaleihin. Kiitoksia. Kiitos paljon. Huomenta Suomessa seuraavaksi uutisia. Heikki, ole hyvä.